Thank you.
testinä, että miten video näyttää. Näyttää olevan vissiin pysähtynyt. Tää käypi. No niin. Nyt on tulossa yksi pölhö lisää, niin jos sieltä yhtään saan käännettyä kameraattia tuolla noin, niin ei pääse nyt zoomailemaan lähemmäs. Näyttää vähän, että olisi silmä alempana toisessa kohtaa, kun katsoo täältä päin, mutta nyt täytyy valita ihan tietenkin ottaa koneelta kuvaa, valita siihen piirupöllö, että noin. Sulituksen viirut on paljon parempi tehdä sahan kanssa. Ja mitä siihen tulee, niin. Tämmöttinen laippa. Niin jos kellään on ja on kiinnostunut tästä samasta touhusta, että jotain tahtoo näperellä, niin hankkikaa tommonen, löyty laukaan pienkoneesta. Pienkoneesta toi, niin sillä pääsee helvetin pitkälle. Nyt tuli kirosana, mutta ei se mitään. Pääsee helvetin pitkälle. Puuttumatta mihinkään muuhun tossakin valitettavasti. Tällaista tää on, kun alkaa niin sanotusti kesäloma. Ja kun olen päättänyt, että 3 tuntia tehdään silloin, niin nyt tuli 3 tuntia niin kuin tekemistä täyteen, niin se loppui jätkävuoleminen tuohon kohtaan. Toiselta puolelta, no se nyt riippuu mistä kohtaa kattoo, niin että sen saa sit oikeaan asentoon. Niin sitten täytyy ottaa se tonne alaspäin, niin kuin tuossa kuvassakin hän näkyy, niin ottaa vähän tuonne alaspäin. Valitettavasti ei muuta kuin keräillään vehkeet pois ja sadetellaan kuivaa ruohikkoa. Nyt tästä on alussa niin pätkä sille, että pistin kameran nuppiin ja sillä sai jonkun näköiseen tuosta aloituksesta, että pääsi jonkun näköiseen kuvakulmaan siitä, mutta valitettavasti täytyy sekin lopettaa kesken, kun oma tekemä päätelinen, niin oli jotenkin silleen vinttura, niin minä en saanut kuulosuojaimia silleen, että minun on vanhasta tuosta ottalampusta tehty, se oli patterikotelo jotenkin tiellä, niin minä en saanut vasenta kuulosuojaimen kuppia ollenkaan korvalle, niin ei viittinyt huuottaa silleen, että toinen korva kuulee, toinen ei, niin nyt voi ottaa jo työskentelylapasetkin pois, koska eilenä ne ei ollut kädessä, niin toimistotyöläisen sormeen, jos näkee tuossa noin, niin pirhin kahva hankas, mikä siellä on alla, tollainen, tavallaan kuin rakkuvan. Että muuten hyvä kyllä, mutta täytyy kahva teipata. Ilmeisesti tuo turvaliipasin kokonaan kiinni, että saa siitä vähän tukevamman paksumman siitä kiinni. Mut katsotaan nyt, tuleeko tosta yhtään pölhön näköin. Että ainakin tuo arvotus on, tai sulitus on helpompi tehdä tuolla suoraan laipalla. Niin kun valittiin, mikä se oli, viirupöllökö se oli. Valittiin sen, mutta tosiaan nyt siinä on koekuvaus alussa, että
miltä he näyttää niin kuin tuolta sahaajan silmin, että mitä sille tehdään. Niin. Mutta siitä on pian sellainen koepätkä, että tuumattaa siitä, mitä tuumaatte, mutta tuota, nyt täytyy vissiin lähteä päiväkahveen keittoon, koska tällaista kesäloma on. Kerkeet kantaa vehkeet, tekee yhden videon, sitä ei laskettu aikaa, ehkä mukaan vielä, mutta 3 tuntia tuli täyteen. Mä otin 9-12. Siihen mahtui kyllä yksi kahvitauko väliin siihenkin, mutta ei sille voi mitään. Mut kun on päättänyt jonkun asian, niin pitää siitä kiinni, ettei pääse lipsuun. Voisin tuossa alkaa kaivertelee lisää, mutta eiköhän tuo kerkiä. Ja sitten mikä tulee mustavarikseksi, niin sieltä on nyt jo liimausruuvit irti, kun se liimattiin, mutta kuinka käy ollakaan, niin kävi sen verran huonosti, että toinen ruuvi katkesi sisään, niin täytyy nyt merkata kohta, kumpa se oli niistä, ja ettei mennä tuolta alakautta niin sahan kanssa liian syvälle ja tuhota ketju. Nyt tuli taas paarmat, niin en rasittele teitä enempää, että katsokaa, siinä on vähän matkaa nyt Ottassa ollut kamera kiinni ja muu, että mut toistetaan vielä, että tuollaista laippaa kyllä. Voisin suositella, että jos joku tahtoo vähän tarkempaa työtä tehdä, että siinä on kuitenkin tuon aika pien toi pöllönpää, joka on tolla ajettu, niin sillä pääsee tekemään, vaikka nyt ollaankin ihan alussa ja harjoittelemaan sitä hommaa, niin pääsee aika tarkkaa työtä tekemään. Nyt puhutaan jo kesälomalla tätä videoa, että pannaapa kun poikki ja jatketaan sitten niin sanotusti virka-aikana, eikös? Se on moro.